Hyvää päivää ja meillä on tässä siis käsillä Karjala oluttölkki 4A. Ja kuten takanakin lukee, niin kädessäsi on suomalainen oluen juhlaa ja kaiken muunlaista historiikkia, mutta tässä on semmonen ongelma, että tässä ei ole minkäänlaista avausmekanismia ja tää aika kuivakkaakin tää meidän olut täällä. Katsotaan miten tää sais auki. Otetaan vähän raskaampaa työkalua ja katsotaanpas miten kuivaa tää meidän olut on. Perkele. Tää on kovempaa. Jättebra kniven. Se on Ruotin poika. Just nu. Se olisi pitänyt olla ehkä. Ja sinne meni jo beans, herneitä, näin suomeksi. Jos joku osaa kertoa, että mitä helvettiä täällä oikein tapahtuu, niin kertokoot. Me ollaan ihan pihalla. Ja nyt, hyvää päivän jatkoa.